Sinne, minne silmät ei näe. Osa 7. Ja niin kuin huomaat, tämä on poikkeuksellisesti täältä kotistudiostani. Syy siihen, miksi on näin, on se, että tähän osaan 7 alkoi tulla niin paljon sellaisia asioita sydämelleni, joita yksinkertaisesti ei pysty jakamaan, jos ei ole täysin yksin. Täytyy keskittyä Herran edessä sydämensä syviin sykkeisiin ja jotenkin löytää se, miten näitä asioita pystyy tuomaan esiin. Koska tällä tavalla en ole puhunut koskaan ja tällaisia asioita en ole koskaan ottanut esiin. Jotenkin sanoisin näin, että en ole jotenkin saanut lupaa siihen, koska ne asiat on niin henkilökohtaisia ja niin ainutlaatuisia, että niiden jakaminen toisille on äärimmäisen ison kynnyksen takana. Ja nyt kun olen miettinyt tätä asiaa, niin jotenkin on tullut entistä enemmän sellainen olo, että näistä on pakko puhua. Ja se johtuu siitä, että en pysty välittämään sitä opetusta, mitä haluaisin opettaa sinulle ilman näitä esimerkkejä, mitä joudun ottamaan, jotka ovat hyvin, hyvin henkilökohtaisia. Tarkoitettu ainoastaan minulle. Mutta nyt olen kokenut, että ehkä ne eivät sittenkään ole vain minulle. Ehkä näissä on jotain sellaista, joka on jaettava. Koska jos en näitä ota esiin ja jaa, niin näistä ei kukaan voi mitään tietää. Nämä asiat todellakin ovat siellä, minne silmät ei näe. Nyt kun olen herättänyt sinun mielenkiintosi, niin lähdemme menemään tässä opetuksessani eteenpäin. Mutta mä uskon, että tämä on hyvin monelle teistä ja hyvin tärkeä opetus. Yksi tämän opetuksen, tämän osan 7 syviä ajatuksia herättää Elian tarina. Ja kuten olen tässä sarjassa ottanut esiin niitä lauluja sieltä vuosien, jopa vuosikymmenten takaa, niin nyt mennään tuonne 98 vuoteen 1998. Mitä sinä täällä teet, Elia? Kun kävin näitä vanhoja arkistojani läpi, niin siellä oli yhden laulun aloitus, alkuyritys. Siellä oli otsikko siinä paperissa. Mitä sinä täällä teet, Elia? Ja muutama säkeistön rivi ja ehkä vähän kertosäkeistön alkua. Ja muutamia sointuja. Mutta tämä laulu oli jäänyt täysin kesken. Ei koskaan tehty valmiiksi, eikä tietenkään missään esitetty edes pientä osaa siitä. Syvennyin tähän lauluun ja jatkoin sitä ajatusta, mitä siinä paperilla oli. Ja tein tämän laulun valmiiksi. Ja tämän laulun kautta mulle alkoi avautuun jotain sellaista, minne silmät ei näe. Jotain sellaista syvää, jotain sellaista, mikä puhuttelee meitä jokaista jossain vaiheessa tai ehkä useammassakin vaiheessa meidän uskonelämää. Ja minun kohdallani ihan liian monessa kohtaa on ollut näitä kokemuksia, mitä Elialla oli. Ennen näitä tapahtumia, mihinkä nyt kohta menemme, niin Elia oli kokenut valtavia Jumalan ihmeitä. Hän oli Karmel vuorella joutunut taistelutilanteeseen Baalin profeettojen, Iisabelin profeettojen kanssa. Ja hän oli voittanut heidät. Vaikka Baalin profeetat yrittivät kaikkeensa, jotta tuli lankeasi taivaasta ja polttaisi uhrin, mitään ei tapahtunut. Elia rukoili Herraa ja ihme tapahtui. Tuli lankeasi taivaasta, poltti uhrin, nuolisen veden, mikä oli kaadettu siihen uhrialttarin päälle. Tapahtui valtava ihme. Ja tämän jälkeen kuningas Ahab meni Iisabelin luo ja sanoi, mitä Elia oli tehnyt. Ja Iisabel suuttui siitä suunnattomasti ja aikoi ja halusi tappaa Elian. Ja tämä laulu, jonka olen tehnyt, mitä sinä täällä teet, Elia, kertoo näistä tapahtumista Karmel
vuoren voiton jälkeen. Mitä sinä täällä teet, Elia? Mitä sinä täällä teet, Elia? Miksi luolaan piiloudut? Olen taistellut Herran puolesta. Olen yksin jäänyt jäljelle. Mitä sinä täällä teet, Elia? Sitä ilkeä naista pakeneet. Minulle aiotaan tehdä pahaa. Tahtovat henkeni ottaa. Mene vuorelle Herran eteen, pian maa järisee ja kalliot halkeaa. Mene vuorelle Herran eteen, minä kuljen ohitsesi, tulee tulta ja tulta. Mene vuorelle Herran eteen. Minä en ole tuulessa, minä en ole tulessa. Mene vuorelle Herran eteen. Viimein hiljainen tuulen hyminä, hiljainen kuiskaus vain. Tässä minä olen, tässä minä olen. Tässä minä olen, Elia. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen, Elia. Tässä minä olen. Mitä sinä täällä teet, Elia? Pelkäsit ja toivoit kuolemaa. Sanoin sinulle, oi Herrani, jo riittää, ota minun henkeni. Mitä sinä täällä teet, Elia? Enkelin lähetin luoksesi. Herran voimalla nousin ja kuljin 40 päivää ja yötä vuorellesi. Mene vuorelle Herran eteen. Pian maa järisee ja kalliot halkeaa. Mene vuorelle Herran eteen. Minä kuljen ohitsesi, tulee tulta ja tulta. Mene vuorelle Herran eteen. Minä en ole tuulessa, minä en ole tulessa. Mene vuorelle Herran eteen. Viimein hiljainen tuulen hyminä, hiljainen kuiskaus vain. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen, Elia. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen.
Tässä minä olen, Elia. Tässä minä olen. Hei, tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Riku, hei, tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Hei, ystäväni siellä, Herra sanoo sinulle. Tässä minä olen. Se oli muuten nyt sitten tämän laulun ensiesitys. Ja itsekin nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa se vasta oikein kunnolla vedin läpi, että olihan siinä vähän semmoista hakemista, mutta mielettömän upea sanoma ja mielettömän upea niin kuin se tatsi siinä. Ja toi, mä oon itkenut aikaisemmin, kun mä oon tehnyt tätä laulua tuossa kohtaa, että tässä minä olen, tässä minä olen, tässä minä olen, Riku, tässä minä olen. Hei ystäväni. Tässä hän on. Mennään vähän syvemmälle tähän kertomuksiin ja tähän tarinaan, mitä Raamattu meille kertoo. Tämä on ensimmäinen kuninkaiden kirja, luku 19, otsikolla Elia pakenee Iisabeliä. Ahab kertoi Iisabelille kaiken, mitä Elia oli tehnyt. Myös sen, kuinka tämä oli tappanut miekalla kaikki Baalin profeetat. 400 plus 450, 850 profeettaa. Huh. Silloin Iisabel lähetti sanansaattajan Elian luo sanomaan. Tehkööt jumalat minulle samoin ja vielä pahemmin, jollen minä huomenna tähän aikaan olet tehnyt sinulle samaa, mitä jokaiselle heistä on tehty. Elia pelästyi, nousi ja lähti matkaan pelastaakseen henkensä. Hän tuli Beersebaan, joka on Juudan aluetta, ja jätti palvelijansa sinne. Itse hän meni autiomaahan päivämatkan päähän, tuli kinsteripensaan luo ja istuutui sen juurelle. Hän toivoi itselleen kuolemaa. Ja sanoi, jo riittää Herra, ota minun henkeni, sillä en ole isiäni parempi. Ehkä olet tätä kohtaa lukiessa ymmärtänyt tästä asioita ja selittänyt niitä itsellesi. Ehkä olet kuullut opetusta tästä Raamatun kohdasta. Ja mä en nyt lähde tässä kaikkia erilaisia versioita miettimään, miten tämä pitäisi tulkita tämä kohta. Mutta jos ajatellaan ihan tällä inhimillisesti ja ihan tällä niin kuin maalaisjärjellä, jos näin sanotaan. Elia oli kokenut valtavia asioita. Hän oli varmasti oman inhimillisyytensä rajoilla. Hän oli oman kestokykynsä äärirajoilla. Hän oli toisin sanoen burnout. Eli oli jotenkin niin kuin aika heikoilla kaiken sen kokemisen jälkeen. Edellisessä luvussa nimittäin sanottiin näinkin rankka asia. Mitenkä Baalin profeetat otettiin kiinni, se 850. Elia vei heidät Kiisonin purolle ja surmasi heidät siellä. Jos sä surmaat 850 ihmistä, niin se on järkyttävä määrä. Se on jo inhimillisesti vaativa suoritus. Ja Elia oli varmasti kokenut ihmisenä jotakin sellaista, missä hänen hengellinen kapasiteettinsa vietiin myöskin äärimmilleen. Jos ajatellaan sitä tilannetta siellä Karmel-vuorella, missä hän alkaa lähestyä sitä hetkeä, että Baalin profeettojen useiden tuntien kestänyt huutaminen Baalin puoleen oli loppu, eikä mitään tapahtunut. Ja Elialla oli nyt edessä hänen vuoronsa näyttää. Oli Jumalan vuoro.
Elia tiesi, että hän ei ihmisenä inhimillisesti voi tehdä siinä tilanteessa yhtään mitään. Kaikki on Jumalan varassa. Ja niin hän ottaa sen riskin ja niin hän huutaa Herran puoleen. Ja tuli lankea taivaasta. Kaikkien näiden kokemusten jälkeen hän on tavallaan niin kuin suorittanut sen tehtävän. Ja hän niin kuin jotenkin ehkä odottaa sellaista hetkeä, että no nyt voi relata, nyt on niin kuin homma tehty, nyt on niin kuin valtavan iso juttu tehty. Mutta sitten juuri siinä heikkona hetkenä Iisabel lähettää sanan, mä tapan sut. Jos mä mietin omaa itseäni, mä oon ollut tosi inhimillisyyden äärirajoilla, oman kestokykyni äärirajoilla monien pitkien reissujen jälkeen ja on niin kuin antanut kaikkensa aivan niin kuin totaalisesti. Sä oot niin kuin fyysisesti loppu, sä oot niin kuin henkisesti loppu ja sä oot kaikella tavalla niin kuin tehnyt kaiken sen, mitä ikinä tuli eteen. Sä oot 2-3 päivää kiertänyt tuolla, kohdannut jopa tuhansia oppilaita kouluissa, pitänyt pari iltatilaisuutta. Ja tavallaan niin kuin järki jo sanoi, että eihän tossa ole inhimillisesti mitään niin kuin tolkkua, joka järkee. Kyllä varmaan näin on. Mutta se johdatus jotenkin on vaan niin kuin vienyt niin, että siinä on niin kuin, kaikki on vaan niin kuin rakentunut niin upeasti ja ne päivät on niin mahtavat ja ihan niin kuin mielettömän hieno juttu. Siis valtavia voittoja, valtavia kokemuksia ja valtava ilo ja rauha siitä, kun Jumala on käyttänyt. Ja sit sä ajat sen 300, 400, 500 kilsaa kotiin yöllä ja tavallaan niin kuin kaadut niin kuin kotiovesta sisään ja sä oot niin kuin tosi loppu. Jos silloin tulee se vihollisen hyökkäys, jos silloin tulee se semmoinen niin kuin kova paikka. Sanotaan vaikka, että silloin kun lapset oli pieniä, niin tämmöisen reissun jälkeen saattoi tulla tilanteeseen, missä lapset oli kuumessa kotona ja vaimo oli aivan loppu ja tiskit oli kerääntynyt sinne keittiöön ja joskus oli jopa se tilanne, että vaimo oli joutunut lähtemään sairaalaan pojan kanssa, koska hän oli tullut vakava kurkunpää tulehdus ja täytyy lähteä hengittämään happea, laittaa niitä avaavia aineita sinne, jotta hengitys alkaa kulkemaan. Ja mä muistan myös semmoisen reissun, että mä tulin kotiin ja vaimo oli lähtenyt pojan kanssa sairaalaan. Ja täällä oli mummu sitten hoitamassa muita lapsia silloin ja yöllä siis. Niin kyllä ne hetket niin kuin Ne on tosi kovia, tiedätkö? Et siinä tulee niinku semmoinen niinku romahdus jotenkin siellä sisällä. Kun jotenkin ajattelee, että Herra, että mä oon antanut kaikkeni tuolla ja nyt sitten tulee vielä niinku turpaan täällä kotona, kun asiat on niin niinku raskaita täällä. Mutta jotenkin ihmeellisesti Herra niistä on auttanut ja tässä olen ja puhun sulle. Mutta että tämä Elian kokemus on mulle vuosikymmenten ajalta niin tuttu. Eli Elia oli heikoilla. Ja hän jopa toivoi itsensä kuolemaa. Joona toivotti itsensä kuolemaa. Mooses sanoi Herra edessä, surmaa minut, koska hän ei kestänyt sen kansan kapinointia. Eli Raamatun sankarit on myös kokenut niitä hetkiä, että toivottaneet itsenensä kuolemaa, sillä en ole isiäni parempi. Sitten tarina jatkuu. Elia, eli hän paneutui makuulle ja nukkui kinsteripensaan alla. Eli jotenkin silloin, kun sä oot fyysisesti loppu, niin Sä yrität niinku nukkua. Sä yrität niinku levätä sen uupumuksen pois tai sen hankalan tilanteen. Sä et enää tiedä, mitä sä tekisit. Sä oot niin loppu, niin silloin elimistö vaivuttaa sut uneen ja sä nukut. Mut Jumalalla oli asia. Yhtäkkiä enkeli kosketti häntä ja sanoi, nouse ja syö. Elia katseli ympärilleen ja näki pääpuolessaan hiilloksella paistetun rieskaleivan ja vesiastian. Hän söi ja joi ja paneutui jälleen makuulle. Hei, haloo. Enkeli kävi siinä.
enkeli ilmesty. Eikä sulla Elia niin kuin ollenkaan tässä tule sellaista hetken tunnetta, että hei, mistä tämä leipä tuli ja mistä tämä juotava tuli ja niin kuin, niin kuka nämä tähän laittoi. Mä olin siellä tuota autiomaassa yksistäni. Ei se ollut ketään lähelläkään. Mutta tiedätkö sä, Elia oli niin jotenkin kääntynyt, käpristynyt oman itsensä sisään, että hän paneutui jälleen makuulle. Mutta Herran enkeli tuli uudelleen ja kosketti häntä. Ajattele, kosketti häntä jälleen. Ja toista kertaa kosketti häntä ja sanoi, nouse ja syö, sillä muuten matka käy sinulle liian pitkäksi. Silloin Elia nousi, söi ja joi. Sen ruuan voimalla hän kulki 40 päivää ja 40 yötä Jumalan vuorelle Horebille asti. Eli nyt Elia jo näiden kahden enkeli-ilmestyksen jälkeen ja sen taivaallisen ruuan syömisen jälkeen, koska enkeli oli tehnyt sen ruuan. Aikamoinen juttu. Ootko sä syönyt enkelten tekemään ruokaa? Mä en oo. Ehkä sä oot. Eli tässä niin kuin tapahtuu ihmeitä koko ajan. Ja sitten vielä Elia kokee fyysisen ihmeen. Täysin loppu, burnout man. Tiedätkö, niin kuin 40 päivää, 40 yötä kulkee syömättä juomatta Jumalan vuorelle Horebille asti. Eli jälleen valtava ihme. No, tajusko Elia tätä? Elikkä ehkä hän jotenkin tajus sen, mutta sanotaan, että sisäistikö Elia sen? Kolahtiiko se niin kuin Elialle? Eli siis niin kuin, muuttiiko se Eliassa jotain? Ei. Horebilla Elia meni luolaan ja oli siellä yötä. Taas mentiin makuulle. Silloin hänelle tuli Herran sana. Herra kysyi, mitä sinä täällä teet, Elia? Mehän ei siis tiedetä, että minkälaisen sävyyn tai minkälaisen kokemuksen Elia saa tästä. Se on vähän sama, kun sä lähettelet tekstareita ystäville. Niin sä lähetät sen tietyssä tunnetilassa. Ja sä luulet, että se toinen lukee sen samassa tunnetilassa. Mutta sillä viesti vastaanottajalla onkin ihan toisenlainen fiilis, ihan toisenlainen tunnetila. Ja kun hän lukee sen sun viestin, niin hän tulkitsee sen sun viestin niin kuin oman tunnetilansa mukaan. Eikä ollenkaan siinä tunnetilassa, missä sä sen lähetit. Ja sitten voi tulla väärin ymmärrys siitä, että mitä sä oikeastaan tarkoitit sillä lauseella tai sillä tekstillä. Ja se toinen tulkitsi sen väärin, koska hän oli ihan eri tunnetilassa. Ehkä hän loukkaantui, ehkä jollakin. Sitä lähettää viestin, joka on vähän niin kuin semmoinen sen sävyinen, että sä sitten ajattelet, että mitä se nyt tollain laittaa, että miksi sä loukkaamaan tollain? Teillä on ihan eri tunnetilat. Te ette pysty niin kuin käsittämään toisiaan. Eli missä äänensävyssä Herratan sanoo, mitä sinä täällä teet, Elia? Vai mitä sinä täällä teet, Elia? Vai mitä sinä täällä teet, Elia? Me emme tiedä, mihin sävyyn Jumala sen sanoo. Mutta Elia vastaa. Hän vastasi. Minä olen kiivaillut Herran sotajoukkojen Jumalan puolesta. Sillä israelilaiset ovat hylänneet sinun liittosi. He ovat hajottaneet sinun alttarisi ja tappaneet miekalla sinun profeettasi. Minä yksin olen jäänyt jäljelle ja minuakin he etsivät riistääkseen minun henkeni. Herra sanoi, mene seisomaan vuorelle Herran eteen. Eli juuri tämä tilanne, mistä mä äsken tuon laulun sulle lauloin. Tämä on jotenkin tosi yllättävää, että tässä tilanteessa Jumala on koko ajan niin kuin se aloitteen tekijä. Jumala lähettää enkelin, kaksi kertaa enkeli koskettaa. Sitten Herran enkeli sanoo myöskin tämän käskyn, että pitää niin kuin nousta ja lähteä liikkeelle. Ja sitten Elia menee sinne Jumalan vuorelle Horebille asti. Eli jotenkin se Jumalan selvä ja selkeä aloitteellisuus vie Elian tähän tilanteeseen. Ja sitten kun Elia selittää ja vastaa niin kuin Jumalalle, niin Jumala ei kommentoi mitenkään tätä, mitä
Elia niin kuin sydämestään sanoo. Jumala ei notera sitä mitenkään, vaan heti suoraan. Herra sanoi, mene seisomaan vuorelle Herran eteen. Silloin Herra kulki ohitse, ja Herran edellä kävi voimakas tuuli, raju myrsky, joka halkoi vuoret ja särki kalliot, mutta Herra ei ollut tuulessa. Tuulen jälkeen tuli maanjäristys, mutta Herra ei ollut maanjäristyksessä. Maanjäristyssä seurasi tuli, mutta Herra ei ollut tulessakaan. Tulen jälkeen kuului hiljainen, kuiskava ääni. Kun Elia kuuli sen, hän peitti kasvonsa viitallaan, meni ulos ja asettui luolan suulle. Silloin hän kuuli ääni, joka sanoi, mitä sinä täällä teet, Elia? Ja hän vastaa samalla tavalla. Ja Herra ei nytkään noteeraa mitenkään sitä. Herra ei kommentoi Elialle mitenkään tähän, kun hän sanoo uudestaan sen saman asian. Herra sanoi hänelle, mene ja palaa kulkemasi tietä Damaskoksen autiomaahan. Kun saavut sinne, voitele Hasael Aramin kuninkaaksi ja Jehu, Nimsin poika, Israelin kuninkaaksi, Elisa, Saafatin poika, Aabel Meholasta, sinun on voideltava profeetaksi sinun seuraajaksesi. Aivan uskomatonta. Mutta palataan tuohon taaksepäin. Tulen jälkeen kuului hiljainen kuiskaava ääni. Kun Elia kuuli sen, hän peitti kasvonsa viitallaan, meni ulos ja asettui luolan suulle. Silloin hän kuuli äänen, joka sanoi, mitä sinä täällä teet, Elia? Tämä on nyt jotain niin syvällistä, jotain sellaista, joka menee meiltä ohi liian usein. Aivan liian usein. Nimittäin tässä hyvin nähdään se, mikä meitä koskettaa silloin, kun me ollaan jossakin siellä tosi, tosi syvällä ja pohjalla. Ei myrskyt, ei tuulet, ei maanjäristyksen järinät. Kaikenlaista voi tapahtua meidän ympärillä, kokouksissa, ihmisten kohtaamisissa. Toiset intoilee sulle valtavista Jumalan ihmeistä omassa elämässä, yrittää tsempata sua, että hei, oikeasti luota nyt Jumalaan ja näen nyt nämä ihmeet. Etkö sä nyt tajua, Jumala on, niin kuin, Jumala on ihmeellinen, hän on suuri, hän on kaikkivaltias. Kaikki on mahdollista. Anokaa, niin teille annetaan. Valtava niin kuin tsemppaus sulle, mutta se menee sulta ohitteen. Sä et pääse kiinni siitä, vaan sä oikeastaan masennut vaan lisää. Ja vetäydyt sinne omaan luolaas, vetäydyt sinne nukkumaan. Vetäydyt pois kaikesta. Sulkeudut itsees. Mikään ei niinku kosketa sua. Mikään ei saavuta sua. Mikään ei pääse sinne johonkin, missä voisi tapahtua jotain. Mut sitten Jumala osaa löytää sen oikean tason, missä sinä olet, missä minä olen. Tulee se kuiskaava ääni. Ja silloin meillä sisimmässä kolahtaa ja isosti, osuu ja uppo. Ja silloin niin kuin murtuu kaikki ne jutut, mitä me ollaan rakennettu, omaa itsekkyyttä ja omaa semmoista puolustusasetelmaa ja katkeruutta ja itsesääliä ja vaikka mitä me ollaan rakennettu siihen meidän herkän olotilan ympärille. Mutta Jumala tulee sinnekin, kuiskaava ääni. Ja tiedätkö sä, kaikki muuttuu. Me tullaan ulos sieltä. Me kuullaan Jumalan ääni ja me nähdään se, mitä Jumala on tekemässä meidän elämässä. Voi kuinka monta kertaa. Mä oon ollut jossakin siellä itsesäälin ja vaikeuksien kaatamana ja niin kuin aivan niin kuin rähmälläni siellä jossakin. Ja niin kuin jotenkin melkein niin kuin toivottanut itseni kuolemaan, kun tuntuu, että niin kuin ei pysty, ei kykene. On niin mahdoton tapaus. Herra, tästä ei tule mitään. Kutsu joku parempi. Löydä joku etevämpi. Löydä joku, joka osaa nämä jutut. Mä en osaa. Mutta kuiskava ääni. Riku, minä haluan sinut. Mulla on sulle tehtävä. Nouse ja mene.
mutta kun mä en pysty, mutta kun mä en pysty. Et pystykään, mutta minä pystyn. Minä olen sinun kanssasi. Mene. Ei aika riitä, eikä sun mielenkiinto riitä siihen, että sä jaksaisit kuunnella kaikkia niitä kokemuksia, juttuja, mitä mä voisin sulle kertoa näistä asioista, näistä tasoista, kun ollaan siellä syvällä. Mä voin kertoa, niitä on todella paljon. Ja mä muistan hyvin tuossa kotipihassa, ehkä sanotaan, että yksi niitä vaikeimpia kausia mun elämässäni oli 2011, 2012, 2013. Silloin tapahtui paljon asioita, vastoinkäymisiä, ikäviä lyöntejä sinne ihan syvälle sydämeen. Ja mä muistan, miten mä tuossa kotipihassa kävelin, kyyneleet valu pitkin poskia, ja mä niin kuin sanoin, että Herra, mulla on niin paljon surua. Se täyttää, mutta mulla ei ole enää paikkaa. Mä en tiedä enää, mihinkä mä laitan tämän surun. Ei mahdu enempää muhun. Mä en pysty niin kuin käsittelemään näitä juttuja. Mulla on niin paljon, Herra, surua. Mihinkä mä laitan sen? Mihinkä mä laitan sen? Ja niihin aikoihin, ystävä. Niihin aikoihin. Juuri niinä vuosina. Hilja Aaltonen. Rukoilin mun puolesta monta kertaa. Ja nämä on niitä asioita, mitä mä en ole koskaan ottanut esiin kenellekään. Ainoastaan minä ja mun vaimoni ollaan niitä kuunneltu. Ne on niin henkilökohtaisia, ne on niin syviä, ne on niin pyhiä kokemuksia, että niitä ei ole tarkoitettu mikään muuhun kuin siihen, että minä ja Hilja Aaltonen rukoillaan yhdessä ja Jumalan pyhä henki koskettaa, profetoi, uudistaa, antaa näkyä. Vähän samalla tavalla kuin Elialla, että nouse. Matkakaa liian pitkäksi, syö sitä, mitä nyt saat. Ja mä oon nyt palannut näihin 2012 aikoihin, kokemuksiin ja niihin rukouksiin, mitkä mulla on tallessa, mitkä mä oon nauhoittanut siinä tilanteessa, kun Hilja mun puolesta rukoili. Ja nyt mä otan poikkeuksellisen askeleen. Sellaisen askeleen, jota mä oon kipuillut tässä tosi paljon viikkotolkulla. Mä sain jo tuossa keväällä, oikeastaan niin kuin sanotaan tuossa kevät-talvella, mä sain niin kuin semmoisen tunteen, että tämä opetussarja, sinne minne silmät ei näe, niin tämän opetussarjan sisällä mun täytyisi ottaa se askel ja ottaa esiin näitä rukouksia. Mutta siihen niin kuin ei annettu lupaa. Ja silloin kun mä olin julkaissut sinne minne silmät enää osan 6 ja aloin miettimään osaa 7, niin silloin laskettiin tämä Elian kokemusmaailma niin syvästi mun sisimpääni, että mä rupesin niin kuin miettimään, että tarkoittaako tämä myös sitä, että mun pitää uskaltaa ottaa se askel ja ottaa näitä asioita esiin. Ja mä oon sitä nyt pitkään rukoilla pohtinut, että onko tämä sopivaa, onko tämä järkevää, saako näin tehdä. Ja mä kerron sulle, miksi mä aion sen tehdä nyt. Ensinnäkin, jos mä pidän ne itselläni, ne tilanteet, missä Hilja rukoilee mun puolesta, niin koskaan se opetus, mikä liittyy niihin tilanteisiin, ja se esimerkki, mitä se on, kun todellinen Jumalan profeetta, kun todellinen Jumalan rukoilija, kun sellainen, jolla on suora yhteys pyhään alttariin, rukoilee sun puolesta ja profetoi sanoja, jotka oikeasti käy toteen, jotka oikeasti tapahtuu ja on tapahtunut ja on tapahtumassa juuri nyt. Niin, tiedätkö, se on niinku semmoinen leveli, se on semmoinen taso, että kun meillä on kaiken maailman rukoilija ja kaiken maailman tilanteita, missä on niin helppo hänen niinku sanoa sanoja, niin mä haluaisin niinku lyödä semmoisen standardin tähän, että tässä on se taso, missä niinku oikeasti, luotettavasti
Jumalan sydämeltä tulee niitä sanoja nöyrän palvelinsa kautta, hilja-aaltoisen kautta. Eli jotenkin niin kuin, mä haluaisin sulle niin kuin opettaa, että tämän kuulosta se on, kun se tulee niin kuin oikeasti. Että sulla tulisi niin kuin semmoinen niin kuin kokemus ja ymmärrys siitä, että hei, tällaista se on, kun Jumalan sydämeltä tulee sanoja suoraan sun sydämelle. Ja tehdään niin, että kuunnellaan tähän nyt rukoustilanne 14.10.2011, jolloin mulla oli elämässä menossa tosi vaikeita asioita, jotka ei johtunut mun oman elämän jutuista, vaan mun ympärillä olevien tilanteiden painosta. Eli mun ympärillä tapahtui asioita, ihmisille tapahtui asioita, jotka oli niinku vaikuttamassa muhunkin, niin tapahtui asioita, jotka niinku iski niinku niin syvälle ja niin rajusti, että tavallaan sisimmässä oli semmoinen olo niinku Elialla, että vetäytyi sinne luolaan. Mutta sitten, ymmärrät oikein, hilja-aaltoinen kulkee ohitse. Eli niin kuin se kokemus Hiljan kanssa oli juuri tämä, että tuli kuiskaava ääni, joka puhui suoraan sun sydämelle. Ja mä oon nyt ymmärtänyt yli 10 vuoden jälkeen näitä Hiljan sanoja entistä täydellisemmin, entistä paremmin. Jotenka kuunnellaan tähän pätkän, kun Hilja Aaltonen rukoili mun puolesta 14.10.2011. Jaksaisitko rukoilla minun puolestani vielä? Varo yhtä ihmistä. Varo tarkasti. Se vaani ja odottaa. Se ei hyödytä sinua, vaikka se sanoo, että näin ja näin ja näin. Antaa ohjelma ja neuvot sinulle. Sinä et tarvitse niitä neuvoja. Sulla on Jumalan pyhä henki, joka neuvoo sinua näissä asioissa. Herra tietää paremmin kuin sinä, ja hän ei koskaan hälytä väärin. Hänellä on aina asiaa, ja asia pitää paikkansa, kun pyhä henki toimii. Ole siunattu Jumalan kädessä ja käytössä tänä iltana. Sinulle tapahtuu jotakin sellaista, jota sinä iloistut. Sä kyselet, saanko minä näin, voinko minä näin, mistä minun henkeni niin kuin unta näkee. Se on sinun tuleva taipaleesi. Siinä ne kuvat aukeavat todeksi, mitkä sinä niin kuin ajatuksissa kypsystelet ja tahtoisit nähdä selvemmin. Älä nyt kiirehdi, ole hiljaa Herran edessä, hiljaisuuden koulu. On aina Jumalan korkeinta luokkaa, ja sinut viedään nyt siihen istuvelle, jossa ihmisäänet vaikenee. Sinä et saa niistä mitään, sinun sisäinen korvasi tukkeutuu, mutta nyt alkaa pyhän hengen uusi toiminta sinun edessäsi, ja sinulle aukeaa profetaallinen ihmeinen ilmestyksen aika, jolloin sinä tunnet, Jumala puhuu, minun täytyy olla vaiti. Ja nyt alkaa uudet työtavat ja menetelmät ja uudet askeleet sinun elämässäsi aivan lähiaikoina. Ole siunattu virran ääreen ja vetten varrelle. Aamen. Mitäs mä näin sun kohdassa nyt, että sinulle annetaan toiset vallisat. Tulee sellainen muutos sinun elämässäsi, joka muuttaa sinut. Mutta ulkonaisesti, mutta muuttaa hengellisesti. Sinut nostetaan niin kuin semmoinen kaunis vuoren huippu. Ja sinä olet siellä ylhäällä ja sinä katsot tätä elämää ihmisille niin kuin siellä laaksossa. Ja sinulle tulee semmoinen hätä, että voi kun minun pitäisi syöksyä ja ottaa niitä kiinni. Ja nuorien käteen sinä tahtoisit erikoisesti tarttua ja ottaa niitä ja asettaa sen nyt syöksy rintamaksi. Että ne laulaa ja soittaa ja menevät markkinoille.
ja sinä olet siellä niin menossa joukossa. Hienätyksi aikaa odotan. 14.10.2011 Koukkoniemen vanhan kodissa meillä oli kohtaaminen Hiljan kanssa. Puhuimme monia asioita, käytiin juttuja läpi herätyksestä ja näin. Ja tosiaan sen yhdessä vaiheessa sitten pyysin, että Hilja, voisitko rukoilla. En ollut kertonut sanaakaan siitä, mitä käyn elämässä läpi. En ollut avannut mitään henkilökohtaisen elämän omia taisteluita ja syviä vesiä, missä olin. En ollut kertonut mitään. Mutta huomaatko, aivan täsmälleen sama sävy kuin mitä oli siinä, kun Herra kohtas Elia. Samalla tavalla rohkaisua, samalla tavalla totuutta, samalla tavalla näkyä tulevaan. Että Riku, älä jää jumiin näin taistoihin, missä nyt ollaan, vaan mene eteenpäin. Valtavaa. Pari viikkoa sen jälkeen, 26.10.2011, menin uudestaan Hiljan luo. Kuunnellaanpa, mitä silloin Hilja rukoili puolestani. Herra tietää sun asias. Taivaallinen Isä, sinä näet tämän parhaassa, kauniimmassa päivässä olevan elämän ruusu. Sä näet tästä kukkapenkissään odottamassa huomista päivää ja pyrkimässä, että minä näkisin sen ylitse. Sinä et näytä kaikkea. Sinä pidät siteä silmillä, mutta et ota kättäsi suojaa, jotka turvaa pois. Sen me saamme uskoa ja sen me olemme kokeneet. Siunaa tämä nuori mies. Elämä, joka nyt on kauneimmassa loistossa. Ja jossa täytyy tapahtua se puhkeaminen, yksi nuppu sinun elämäsi paketista, ruusupuskasta, yksi nuppu ei leinaa aueta, sillä että odota, tuon täytyy aueta, sitten vasta elämäni ruusupuketti on kauneimmillaan, kun tuo aukenee. Ei se aukenekaan, se saa olla siinä. Mutta se kaunistaa sinun elämäsi, että ne ruusut, jotka aukeavat, että ne loistaisivat kauniimmin siltä taustalta, minkä nämä vaikeat antaa. Sinulle annetaan sellainen elämän rata, että joka askele tuntuu, näin täytyy olla, vaikkei minusta tunnu siltä, mutta näin täytyy olla. Ja kun tämä pyhä taivaallinen tyytyväs valtaa sinun koko olemuksesi, ajatuksesi, voimasi, kaikki suunnitelmasi, niin sinä sanot, nyt mulla on juhannus, vaikka piti olla pitkä perjantai. Sinulla on ilo. Sinulla on kevyt askel tulevina päivinä. Otetaan monet pelottavien huolien ajatustaakas sinulta pois ja valmistetaan rata, jossa sinä näet. Minun täytyy antaa mennä. Minulla on kiire. Minulla on tehtävä, johon Jumala minua valmistaa. Niin sinulla onkin. Ja paikka, missä elämä puhkeaa kukkaansa ja kantaa hedelmää samanaikaisesti. Mutta se, kun se aika tulee, se vaan tapahtuu yhtenä päivänä kaikki. Ja sinä ihmettelet, mistä tuli tuuli, joka toi tällaisen vaihdoksen minun elämäni maisemaan. Se on Jumalan käsi. Ole siunattu Jeesuksen nimestä. Mutta varo yhtä suurta ääntä, joka huutaa ja pysyy sinun elämässäsi. Varo sitä ääntä, se määräisi. Älä sinä lähde sille tielle. Sinulla on oma, sinulla on Jumalan antama valtatie, jota sinä yksin kuljet sen neuvon mukaan, minkä sydämesi kuulee, kun sinun oma enkeli sinulle tietä neuvoo. Ole siunattu Jeesuksen nimestä. Ei ole kauan, kun sinä saat ilon päivän. Sinulle annetaan sellainen ihmeellinen vierailu, että se jättää sinulle ilon ja kiitoksen, syvän siunatun sävelen, matkalaulun sinun elämääsi.
ole siunattu veren alla ja Jeesuksen kätten alla turvassa ja suojassa. Aamen. Aamen. 26.10.2011. Ajattele, miten mä siellä olen omien syvien kokemuksien kanssa hiljan kanssa rukoilemassa ja taivas alkaa puhua, taivas alkaa rohkaista, taivas alkaa avata isoja asioita. Yhtäkkiä se itsensä käperitynyt Riku Rinne ja sellainen niin kuin omien juttujensa niin kuin taakottama Riku Rinne saa yhtäkkiä niin kuin kokea, kun taivas aukeaa. Ja tulee rohkaisun sanoja, tulee profetian sanoja, joista osa on toteutunut, osa on juuri nyt toteutumassa ja siinä on myös asioita, jotka tulee vielä toteutumaan. Mutta tämä on siis niin sanoin kuvaamattoman käsittämätöntä, että mä nyt otan näitä esiin. Nämä on ollut siis yli 10 vuotta täysin siellä, minne silmät ei näe. Eikä mulla ollut ajatusta ja aavistustakaan, että mä tuun koskaan ottaa näitä esiin. Mutta nyt pyhänkin johdatti, että mä palasin näihin ja on kuunnellut useamman kerran näitä nyt läpi. Ja mun ymmärrykseni on avautunut näille hiljan sanoille. Ja mä just tänään sanoin vaimolle, että onneksi mulla on ollut nauhuri mukana aina ja kaikkialla. Onneksi mä oon ottanut näitä talteen. Jos mulla ei olisi näitä tallessa, niin mä olisin täysin muistamaton. Mä en mitenkään voisi muistaa näin tarkasti kaikkea sitä, mitä on rukoiltu. Ja nyt kun se on tarkasti muistissa, mä pystyn palaamaan näihin asioihin aivan suoraan. Tämä on aivan käsittämättömän huikeeta. Mä oon tänne muistiinpanoihin laittanut, että mitä se on, kun Jumala puhuu sinulle, mitä se on, kun tulet kohdatuksi. Mitä se on, kun Jumala kohtaa sinut syvältä ja sisältä henkilökohtaisesti. Mä oon kokenut tätä ja erityisesti noissa hiljan rukoushetkissä tapahtui jotain aivan käsittämätöntä mun sisimmässä, joka on jatkunut edelleen. Ja nyt kun mä kuuntelen näitä yli 10 vuoden jälkeen, niin tiedätkö, se sama Jumalan pyhä hengen, se sama Jumalan pyhän hengen kosketus virvoittaa, uudistaa, puuttelee. Se on niin kuin tuore se kokemus. Ihan niin kuin hilja nyt rukoilisi mun puolesta. Ja mun sydämeni kokisi sitä rohkaisua ja virvoitusta juuri nyt, vaikka se tulee vaan tallenteen kautta. Koska siinä on elävän Jumalan pyhänkin läsnä. Se toimii edelleen. Ja se edelleen tekee sitä työtä, mitä se silloin teki, ja se jatkaa sitä työtään. Sitä se on, kun tulee syvältä kohdatuksi. Se ei mene ohitse, vaan se jatkuu, se jättää pysyvän jäljen sun sydämees, sinne minne silmät ei näe, mutta Jumalan pyhänkin näkee. Ja sinä tunnet, sinä tiedät, Jumala on sua koskettanut. Jumala on sua koskettanut. Mä oon saanut nyt viestejä, josta mä oon äärimmäisen otettu ja nöyrä siitä, että mä oon saanut paljon viestejä, miten opetukset on koskettanut. Matkalla kuolleitten luiden laaksossa opetussarja tai sytytä tämä sukupolviopetussarja tai tämä nyt parhaillaan menossa oleva sinne, minne silmät ei näe. Mä oon saanut nyt niin koskettavia palautteita siitä, miten pyhä henki on langennut sinne sillä hetkellä, kun on katsonut tai kuunnellut näitä opetuksia ja Jumala alkanut puhumaan. Jotain sellaista, mistä mä oon täysin tietämätön, täysin niin kuin ulkopuolinen. Ei mulla ole mitään tekemistä niiden kanssa. Ei mun sanani pysty vaikuttaa jotain sellaista, vaan elävän Jumalan pyhä henki ottaa ne opetuksen sanat ja koskettaa ja uudistaa ja täyttää pyhällä hengellä. Ihan mieletöntä. Ja mä koen, että tämä on juuri sitä, mistä hiljaa mulle profetoi, että tulee uusia juttuja, avautuu uusia mahdollisuuksia. Ja tämä opetussarja, mitä nyt ollaan menossa, sinne minne silmät ei näe, on yksi esimerkki siitä, miten YouTuben kautta, miten radion kautta, niin kuin tämä tulee radiostakin nyt, tämä sarja, ja mahdollisesti vielä joskus telkkaristakin, nimittäin sytytä, että tämä sukupolvisarja tulee nyt Come Home-ohjelmassa TV7. TV7 lähetti koko kuolleiden luiden laakson, matkalla kuolleiden luiden laaksossa sarjan viime syksynä 20 osaa sunnuntai-iltaisin.
TV7 kanavalta ja nyt on siellä arkistossa. Ja nyt sytytä tämä sukupuoli tulee kamuhomoilmassa. Ja nyt myös tämä, sinne minne silmät ei näe, tulee ehkä vielä Come Home TV-ohjelmassa TV7 kautta. Eli aivan valtava mahdollisuus välittää sitä Jumalan sydämen sanaa eteenpäin. Jotain aivan sitä juuri, mitä hiljaa mulle profetoi. Mutta mennään vielä eteenpäin. Rohkaisun sanaa. Mä oon tehnyt uuden laulun. Tuhansien uusien alkujen Jumala. Se on lause, jota rakas veljemme, ystäväni Antero Mooses Laukkanen on vuosikaudet silloin tällöin aina puheessaan käyttänyt. Meillä on tuhansien uusien alkujen Jumala. Ja mä oon kirjoittanut tänne luettelon. Kuuntelepa. Liian monella on ongelmana luovuttaminen. Vaikeuksia on aivan liikaa, kaikki on liian vaikeaa. Liikaa epäonnistumisia, oman itsensä syyttelyä, toiset on niin hyviä, on monia pelkoja, ei halua tehdä virheitä, juna meni jo. Eli on semmoinen olo, että mitä mä tässä enää yritän, se meni jo, juna meni jo, hei, nämä jutut meni jo. Onko tuttu tilanne? Mulla on myös semmoinen kokemus ollut elämässä aina silloin tällöin, että mitä tässä nyt enää, juna meni jo. Toiset ovat sanoneet, ei onnistu, en pysty. Toiset on sanonut sulle, että ei onnistu, et pysty. En ole koskaan tehnyt niin tai mitään sellaista. Niin ei kannata nytkään tehdä. Ei mitään ole tapahtunut, tuskin tapahtuu nytkään. Nämä on aika hyviä muuten. Mä oon itse ihan keksinyt nämä listat. Ei ole mun juttu. Ei ole mun juttu. Joo, joo, kyllä. Olen tehnyt liikaa syntiä. En voi. Mä oon liian syntinen. Mä oon liikaa mokannut. Ei onnistu, hei. Mä oon tehnyt liikaa syntiä. Turha yrittää niin kuin mua tohon hommaa. Ei Jumala mua voi käyttää. En osaa. En osaa! Niinpä, en osaa, joo. Mulla on kuule niin monta asiaa, mitä mä en oo osannut. Mä oon opetellut, hei. Pala palalta, hetki hetkeltä, asia asialta. En osaa, en, mutta haluan. Täytyy pystyä, kun täytyy tehdä ne jutut, mitä mä haluan tehdä. En osaa. Joo, kyllä. Opetellaan, hei. Oppia voi. Oikeasti. Jumala on tuhansien uusien alkujen Jumala. Mä oon kirjoittanut tänne, että mitä sinä tarvitset? Mikä sinua rohkaisee? Mikä auttaisi sinua? Mitä sinulle pitää sanoa? Mitä Jumalan pitäisi tehdä? Mitä sinä tarvitset? Mikä sinua rohkaisee? Mikä auttaisi sinua? Mitä sinulle pitää sanoa? Mitä Jumalan pitäisi tehdä? Nämä on ihan hyviä kysymyksiä, mutta en esittää itselle. Että kun on elämässä se tilanne jotenkin, että on niin kuin näköalatonta, on niin kuin kyllästymistä, on niin kuin kyynisyyttä, on niin kuin monenmoista selittämistä ja valittamista ja kaikki on vähän niin kuin asiat on vähän niin kuin pielessä ja ei vähän niin kuin asiat ei niin kuin huvita hei. Niin silloin on hyvä esittää itselle, että mitä mä niin oikeasti tarvitsen? Mikä mua niin oikeasti rohkaisisi? Mikä niin oikeasti auttaisi mua? Mitä mulle pitäisi jonkun sanoa, että se auttaisi mua? Mitä Jumalan pitäisi tehdä? Mitä niin Jumalan pitäisi oikeasti tehdä sulle, että sä voisit sanoa, että nyt mä sain sen, mitä mä... Nyt tää onnistuu, nyt mä pystyn. En mä tiedä... En mä oikein osaa näihin itsekään vastata. Mä niin kuin sanoisin näin, että Herra, mulle varmaan riittää se, että sä johdatat. Ja annat mulle voimaa, annat mulle rohkeutta ja ymmärrystä tehdä näitä juttuja. Ja siunaat Herra mua. Mutta nämä on hyvä niin kuin esittää itselleni kysymykset, että et niin kuin, mitä oikeasti niin kuin pitäisi tapahtua, että sä pääsisit eteenpäin.
pääsisit vapautua noista jutuista. Vie ne Herralle. Rukoile niitä asioita. Kato sinne, minne silmät ei näe, mutta Jumalan pyhänkin näkee. Voi olla, että sä et itsekään näe sinne. Ja sen takia tämä ystäväni Mooses Laukkasen aivan mielettömän upea sanonta. Meillä on tuhansien uusien alkujen Jumala. Hän on tuhansien uusien alkujen Jumala. Niin tämä valtas mut niin totaalisesti, että mä teen tästä biisin. Ja mä tein tähän taustan. Eli nyt mä otan ton kitaran tosta ja pistän taustan tuossa pyörimään ja hetken päästä niin sä kuulet tämän biisin. Tämä on tämän biisin ensiesitys muuten nyt. Ei ole koskaan esitetty missään. Nyt mä esitän tämän sulle tässä näin. Tuhansien uusien alkujen Jumala. Ja uskotta älä, mulla fiittaa tässä Antero Mooses Laukkanen. Jee, Antero on mukana tässä biisissä. Vähän siisti. Meillä on tuhansien uusien alkujen Jumala. Jumala on tuhansien uusien alkujen Jumala. Kuka heittää ensimmäisen kiven? Kuka nyt tuomitsee? Kuka heittää ensimmäisen kiven? Kuka on viaton? Jeesus maahan kumartuu, naisen viereen laskeutuu. Hiekkaan kirjoittaa yhtään kiveä, ei heitä kukaan. Yhtään kiveä, ei heitä kukaan. Hän on tuhansien uusien alkujen Jumala. Hän on tuhansien uusien alkujen Jumala. Alkujen Jumala.
tarvittavat eväät ja sillä mennään. Pieni esimerkki. Tässä mä oon ottanut tänne pari tilannetta, missä tuhansien uusien alkujen Jumala, eli tulee tilanteita, mitkä sä jätät niin kuin Herralle. Mä ajoin autoa ja mies ja nainen käveli siinä mun edelläni jalkakäytävällä ja oli silloin lämmin päivä ja se mies oli ilman paitaa ja sillä oli valtavan iso risti tatuoitu selkään, koko selän kokoinen, ihan oikeinpäin oleva risti. Ja se rupesi mua niin vaivaan, että mä ajattelin, että ei kerta kaikkea, että jos tulisi mahdollisuus mennä kysyyn siltä. Ja sitten just siinä risteyksessä niin mä huomaan, että ne menee siihen läheiseen kauppaan ja mä vedän äkkiä sen kaupan eteen parkkia ennen kuin ne ehtii menee sisälle. Se mies oli just laittanut paidan päälle siinä kauppaan mennessä, niin mä äkkiä nousin autosta ja huudin sille miehelle, että hei, että ihan pakko oli pysähtyä, että sulla on ihan järisyttävän makea risti. Mitä se tarkoittaa sun selässä se risti? Ja mä odotin jännityksellä, että kertooko, että se on uskossa tai jotain tällaista näin. Niin hän ei ilmaise mitenkään uskoa, mutta hän sanoi, että se kertoo siitä, että meidän jokaisen on kannettava oma risti. Jokaisen on kannettava ristinsä. Mä sanoin, että wow, ihan mielettömän koskettava juttu, hei. Hei, mä oon kirjoittanut paljon kirjoja monien elämästä, niin hei, mulla oli semmoinen KK-kuolemankaappis kirja, että voisiko antaa sulle lahjaksi? Että toi risti kosketti mua niin paljon. No anna vaan, kiitos. Ja niin mä vein tälle miehelle KK-kuolemankaappis kirjan sitä auton perästä. Ja ihan niin kuin mielettömän semmoinen hieno hetki. En tiedä, miten se mies sen kirjan koki ja miten se puhutteli, mutta jotenkin semmoinen kuin tuhansien uusien alkujen Jumala oli siinä hetkessä läsnä. Ihan mieletön tilanne. Toinen tilanne sattui tuossa ihan muutama päivä sitten. Tämä tapahtui pari viikkoa sitten ja tässä ihan hetki sitten tapahtui tällainen, että mä olin tulossa ruokakaupasta ja olin siinä kassien kanssa menossa kohti autoa. Ja sitten mä huomaan sivusilmällä, että siellä kun nuori nainen jotenkin niin kuin jotain se säätää siinä oman autonsa oven luona. Ja sitten mä huomaan, että hän on ujuttanut narun ja yrittää saada sitä narua jotenkin, että se osuisi siihen sisällä olevaan tappiin, mistä hän pystyisi vetämään niin kuin sen oven niin kuin auki. Ja sillä hetkellä mä tajuan, että joo, silloin on muuten jäänyt avaimet auton sisään. Ja mä pistän omat tavarat siinä autoon. Ja onneksi mulla oli kylmä kassi, missä mulla oli nämä jääkaappitavarat niin kuin siellä. Että mä tiesin, että mä voin hetken aikaa jättää ne sinne autoon ja ei mene mitään pilalle. Ja menen sitten sinne toiselle puolelle parkkipaikkaa ja sanon sillä lailla rauhallisesti, että hei, että sulla on varmaan vähän tullut ongelmaa tässä. Että joo, mulla on jäänyt auton avaimet tonne. Ja mä sitten, en mä tiedä, onko musta paljon apua, mutta jos meitä olisi niin kaksi siinä ja on niin 4 kättä, niin voi olla, että me jotain keksittäisiin. Joo, jos sä vaan voit auttaa, niin tuu ihmeestä. Mä oon tässä nyt yrittänyt aika kauan ja mä oon käynyt ostamassa taltan tuolta ja narua tuosta kaupasta. Ja mä huomaan, että sillä on omat ruokatavarat siinä auton vieressä, että hän ei ole päässyt tietenkään niitä laittamaan autoja jatkaa matkaa, kun hän sanoi, että jäi avaimet tuonne virtalukkoon, että hän on veljen autolla ja nyt on ovet lukossa. Ja hän katsoi netistä neuvoa, että mitenkä on, ja hän kävi jostain naru ja talta, ja hän tuolla taltalla on raottanut tiivistettä, että hän saa sitten ujutettua sen narun sinne. Ja mä sanoin, okei, joo, ja monenmoista siinä yritettiin ja keksittiin, ja mä yritin laittaa semmoista pientä puukapulaa sillä, että se niinku pitäisi semmoisen lenkin siinä auki, että sitten se, kun kiristetään, niin se puukapula putoaa ja se kiristyy siihen tapin ympärille, sitten voidaan vetää sillä narulla, mutta ei se onnistunut. Mutta sitten mä keksin, että mä teen semmoisen solmun siihen, ja sitten vähän niin kuin löysän, ja sitten kun saadaan ujutettu se naru, niin sitten kiristetään se sen tapin ympäri, ja sitten yhdessä nostetaan se tappi ylös. No me päästiin tosi lähelle ja saatiin sinne tapin ympärille pudotettua se silmukka ja sitten me vedettiin niistä naruista, että se kiristyy siihen ja sitten niin kuin nostettiin. Se naru meni poikki. Ja tuli sellainen pieni masennus ja mä siinä rukoilin sitten mielessä, että Jeesus auta nyt. Ja sitten mä huomasin, että hetkinen, se naru meni poikki, mutta se toinen pää siitä narusta oli edelleen mulla kädessä ja se silmokka oli edelleen siinä tapissa. Mutta se tytön puolella olevan pitempi naru, niin se meni poikki. Sitten mä ajattelin, että ei kerta kaikkea, että jos toi solmu pitää, niin mä kiristän sitä ja vedän lujasti. Ja siinä tapissa oli sellaiset pienet urat, että se ei päässyt ihan luistaan siitä. Niin mä sillä yhdellä narulla hiljaa vedin sitä tiivisteen välistä sitä ylöspäin ja kuului kloks ja se tappi tuli ylös.
olisit nähnyt sen tytön, tiiäksä, kun se, hei, se aukesi nyt. Ja mä avasin oven. Oli aikamoinen voittaja fiilis. Mä murtauduin autoon. Mä sanoin sitten sille tytölle, että joo, että tota noin, niin, jos mulla olisi ollut kavereita tässä, jotka on entisiä rikollisia, niin olisi tiiäksä mennyt tuonne autoon hetkessä, mutta mulla ei ole niitä taitoja. Mutta tota, mä oon kirjoittanut kirjan yhden mun kaverin elämästä, joka on paljon murtahtunut autoihin huumerikollisuus aikoinaan, että voisin mä antaa sulle lahjaksi hain äkkiä KK Kulmankauppiskirjan autosta ja annoin sen tytölle ja tyttö kattoi ja sanoi, että mä oonkin odottanut, että mulla olisi jotain lukemista vietäs tänä kesänä. Tää tuli niin tarpeeseen, kiitos hei. Tuhansien uusien alkujen Jumala. Mitä siitä alkoi sitä hetkestä, en tiedä. Mutta meillä on semmoinen Jumala, joka tekee ihmeitä vailla määrää, joka ottaa tilanteen kun tilanteen haltuun ja alkaa tapahtua asioita. Hei, meillä on tuhansien uusien alkujen Jumala sinua varten, joka nostaa sut. Sinne, minne silmät ei näe. Siellä voi olla sitä masennusta, siellä voi olla kaikkea sitä. Mutta Jumala tietää. Ja hiljainen tuulen hyminä tulee ja koskettaa sua. Kiitos Jeesus, että sä kosketat tätä ystävää, joka on ollut tässä mun kanssani. Kiitos, että sä näet hänen kipunsa. Ja samalla tavalla kuin Hilja Aaltonen rukoili mun puolesta, niin mä rukoilen tässä, että Pyhä Henki tietää, mihin pitää koskettaa, mihin se hiljainen tuulen hyminä tulee, jotta tämä mun ystäväni nousee ja elpyy, nousee ja syö. Hienot jutut odottaa sua, koska meillä on tuhansien uusien alkujen Jumala. Tuhansien uusien alkujen Jumala. Wow. Mä tähän loppuun, niin painan tuossa kitaraa ja tota noin, niin mä vedän sulle yhden biisin, jonka mä ihan just sain jonkinmoisen versio valmiiksi just ennen kuin mä aloitin tämän nauhoittamisen, niin tota, niin mä vedän sulle tähän loppuun yhden ihan ylläribiisin. Kuumentakaa pätsi. Ja hei, tosi paljon kiitos, että sä jaksoit olla mun kanssani. Ja nyt mä voin tässä vaiheessa paljastaa, että kello on nyt 3.05 yöllä. Eli mä aloitin tuossa noin yhden aikaa ja tota, valmistelin kamerat ja systeemit. Ja tota, on tässä jo pari päivääkin valmistellut studioa tätä kuvausta varten, mutta mä halusin tehdä tämän yöllä yön hiljaisuudessa. Eli mä olin täällä studiossa nyt noin 1–3 yöllä, että tää oli aika poikkeuksellinen aika nauhoittaa tämä, mutta mä halusin tehdä tämän nyt ja halusin tehdä tämän yöllä ja halusin luoda tämmöisen tilanteen, missä mä pystyn olemaan yksin Herran kasvojen edessä ilman minkäänlaisia häiriöitä. Ole siunattu, rakas ystäväni. Meillä on tuhansien uusien alkujen Jumala ja hiljainen tuulen hyminä tulee ja koskettaa sua. Seitsemän kertaa kuumemmaksi nämä miehet tuomitaan, tulen kuolemaan. Kuumentakaa pätsi, sieltä pelastua ei voi kukaan. Nämä miehet eivät kumartaneet ja minua palvoneet. Kolme miestä tulen. Mitä ihmettä siellä näin? Joku neljäs tulessa kulkee ja miehet suojansa sulkee. Ihmisen pojan näköinen, tulen liekin kaltainen. Kuoleman voittaja, uuden elämän antaja. Hän sua suojelee. Hänen verensä pysyy voimassa.
varmistaa. Ei ole savun hajua, edes palaneen käryä. Ei mitään jälkeä polttavista liekeistä. Tämä ihme on pakko uskoa, ei ole nähty vastaavaa tekoa. Minun täytyy tunnustaa, hän on Jumala. Ainoa Herra oli ihmisen pojan näköinen. Hän oli tulen liekin kaltainen. Hän on kuoleman voittaja, uuden elämän antaja. Hän sua suojelee, hän sua varjelee. Hänen ristinsä, hänen verensä pysyy voimassa. Hän sua suojelee, hän sua varjelee. Hänen ristinsä, hänen verensä. Olihan se aika hurja vetää niin kuin just valmistunut biisi. Että tämän biisin tarina on aika erikoinen, että mulla on tämä alkuriffi, siis tämä. Mä oon tosta tykännyt aina niin kuin vuosikymmenet, sanotaan näin. Että se on niin kuin varmaan joskus 90-luvun puolella, joskus 90-luvun puolivälin jälkeen, niin mä oon ruvennut tätä riffiä soittelemaan. Koskaan saanut jatkettua sitä. Mä oon aina yrittänyt sen sovittaa, milloin mitäkin biisiä, ja koskaan se ei onnistunut, ja aina se on niinku, se on niinku lopahtanut, ja nyt sitten tässä just tänään, niin tää niinku lähti niinku liikkeelle tää juttu, ja mä sain koottua niitä palasia, mitä mä olin tossa niinku viime päivien aikana vähän niinku hahmotellut, niin yhtäkkiä niinku se humahti, ja mä niinku sain koottua tämän kokonaisuuden, ja nyt kun tämän veti ihan just, kun tämä on valmistunut, niin tässähän on tietysti tällaista pientä hakemista, ja jotenkin se ei niinku varmaan ihan ehkä lopullinen muoto tuu sitten oleen, kun tätä on vähän aikaa soitellut, niin tämä saa sellaista sitten muotoa. Mutta onhan tämä vaikea biisi ja vähän semmoinen monirakenteinen, mutta ajatus on tässä niinku ihan mieletön. Kuumen takaa pätsi 7 kertaa kuumemmaksi. Eli niinku, kun vihollinen näkee sen, meidän puhtauden, meidän viattomuuden, meidän pyhyyden Jeesuksessa. Mehän ollaan syntisiä. Liha ei muutu. Niin kuin veljeni Antero Mooses Laukkainen hienosti sanoi yhdessä puheessaan, että lihan määrä on vakio. Eli se tavallaan, mitä me ollaan lihassa, niin se ei mene niin kuin yhtään sen syntisemmäksi eikä yhtään sen paremmaksi. Lihan määrä on niin kuin vakio. Mutta se, miten se henki tulee siihen ja miten henki hallitsee meidän elämässä, niin se niin kuin kasvaa. Kuuntele suurestaan tämä. Tämä on siis tosi hyvä juttu, että lihan määrä on niin kuin vakio. Että sen syntisemmäksi liha ei mene, eikä sen pyhemmäksi liha muutu. Se on niin kuin vakio. Mutta se henki, se ei ole vakio, vaan se hengen määrä meissä kasvaa. Se hengen valta meissä, se pyhän hengen valta, miten hän pääsee meitä valtaamaan, ohjaamaan, miten hän kuljettaa meidän elämää, niin se niin kuin kasvaa. Eikö se ole mieletön juttu tajuta? Ja tässä on just sitä, että kun vihollinen hyökkää, niin kuumentakaa pätsi 7 kertaa kuumemmaksi. Hei, laittakaa sille ihmiselle, sille uskovaiselle entistä enemmän vaikea, kun se laittakaa sille niin kuin taakkoja ja polttakaa se elävältä. Mutta kun ne vihollisen liekit, kun se vihollisen hyökkäys tulee, niin mitä tapahtuu? Jeesus on meidän kanssa. Hei. Jeesus on meidän kanssa. Ja tämä on, niinku, on jotain niinku niin valtavaa. Ja tämä tarinahan on ihan mieletön, niin kuin te muistatte siellä Danielin kirjassa, niin mitenkä ne Danielin kaverit, jotka ei suostu kumartaan kuningasta, niin hän suuttuu ja ne heitetään sinne tuliseen pätsiin. Ja sanotaan, että tämä on niin karmea virhe ja niin karmea asia, mitä ne on tehnyt, että se on niinku 7 kertaa kuumemmaksi, että niinku varmaan kuolee. Ja siinähän kävi niin, että ne sotilaat, jotka kuljetti niitä nuorukaisia, niin nehän jo kuoli siihen kuumuuteen. Mutta
nämä valtaa siellä kolme kaverusta ja yhtäkkiä kun neljäs on heidän kanssaan. Wow. Hei, yhtäkkiä Jeesus on sun kanssa. Tää on niinku ihan mieletön. Ja tänä yönä nyt kun ollaan menty tässä yhdessä, niin mä oon jotenkin niinku syvästi vaikutettu kaikista siitä, mitä me ollaan yhdessä käyty läpi. Ja mä todella toivon, että sinne minne silmät ei näe, niin mä en ole nyt ottanut jotain sellaisia askelia, mitä ei niin kuin pitäisi ottaa tai pitäisi avata. Mutta mä oon sitä miettinyt, että jos niin kuin haluaa toisia niin kuin rohkaista ja opettaa, niin silloin on otettava jotain sellaista, joka niin kuin avaa niitä lukkoja, avaa niitä juttuja, avaa niitä Jumalan hengen totuuksia, mitä ei oikeastaan pysty tuomaan esiin, jos ei ota jotain todellista, konkreettista, mitä itse on kokenut. Ja niitä nämä Hilja Aaltosen rukoukset mulle oli. Konkreettisia, todellisia, joiden kautta mä halusin rohkaista sua, kun te rukoilette toinen toistenne puolesta, niin olkaa oikeasti Jumalan pyhän hengen ohjauksessa. Ja rukoilla niitä armolahja, niin kuin Paavali sanoi, että et rukoilkaa niitä armolahja, jotta me voimme palvella toinen toisiamme. Eikö se olisi ihan mieletöntä? Ja eikö tulekin olemaan mieletöntä, kun armolahjat alkaa toimimaan? Niin kuin Hilja Aaltonen monta kertaa sanoi, että kun armolahjat nostetaan siihen arvokkaaseen käyttöön, niin alkaa tapahtua asioita. Jos me janotaan herätystä, jos me odotetaan Jumalan ilmestymistä tässä ajassa meidän omassa maassa, väistämättä armolahjat on oltava käytössä. Ehkä tämä osa 7 oli jotenkin sellainen rohkaisu toiselta siihen, että hei, annetaan Jumalan hengen vallata, jotta hän saa armonsa kautta pyhittää meidät ja antaa niiden armon lahjojen alkaa meissä toimia. No, tässä alkaa menee jo kohta osa 8. Sinne, minne silmät ei näe, osa 8 voisi olla ehkä liikkumista tuolle alueelle. Katsotaan, miten Herra johdattaa. Mutta hei, siunattua elämää sinulle ja mitä kaikkia sulle elämä tuokaa. Ole siunattu. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Moi moi.